kestäis katsoa, kuinka ihon alta suomukerros kuoriutuu. Koitan piilottaa, mitä pinnan alta kohoaa, mut se pyrkii ulos ilman lupaa päätä kurkottaa. Sielun riekaleita riepottaa, sen on päästävä irti, käsi pimeydestä kurkottaa. Älä tule lähelle, mä revin sinut hajalle. Ei hirviötä on teljetty häkkiin. Ei auta pyhä vesi tai otsalla ristimerkki. Kutsukaa noituri hätiin. Osaa tunteista puhua, se aiheuttaa vain surua ja kipua. Jätä muut keräilemään elämäni palasia, enkä tunne huonoa omaa tuntoa. Työnnän jokaisen pois, ajan kauaksi minusta. Mitä lähemmäksi pääsee, sitä varmemmin alkaa myrkkyä tihkua. Sisäistä kaaosta, huutoa itkua. Tekeekö mielesi jo paita kirkua? Turha on polvillaan anoa. Tiedät jo totuuden, on aikasi valita.